Suomi on tullut nyt Suomeen kierrettyä oikeastaan aika tarkalleen kohta se 10 vuotta. Niin me on myös nähnyt paljon ihania ihmisiä, paljon erilaisia ihmisiä, ja se on rikastuttanut mun elämää tosi tosi paljon, että myös saanut kuulla kaikkien teidän tarinoita ja me ollaan ikään kuin jaettu yhdessä näitä hienoja hetkiä. Mutta me on myös huomannut sen, että jostain syystä mun musiikki tuo yhteen tosi paljon herkkiä ihmisiä, ihmisiä, joilla on elämässä aika paljonkin ehkä vaikeita päiviä ollut takana ja kokemuksia. Ja yksi syy ehkä siihen on just se, että me itse myöskin tämmönen herkkä poika laulaa herkistä asioista. Mutta me haluan sanoa sen teille kaikille, tässä on nyt niin monta ihmistä, että me haluan käyttää tilaisuuden hyväksi sanomalla, että muistakaa, että jos te oikeasti uskotte teidän omiin unelmiinne, olette valmiita tekemään niiden eteen töitä, niin yksikään ihminen ei oikeasti voi teitä lannistaa, ja vaan taivas on rajana sille, mitä kaikkea te voitte elämässänne saavuttaa. Jos koskaan teistä tuntuu siltä, että aurinko ei paista, niin muistakaa aina nämä sanat. Teistä jokainen riittää just sellaisena kuin te olette. Meistä jokainen riittää just sellaisena kuin me ollaan. Kiitos tuhannesti tästä päivästä, että te olette olleet täällä tänään meidän kanssa. Kiitos.
Vielä suuret aplodit. Jutellaan pikkasen Antti Tuiskukaan ja muistakaa, kun menette hakemaan nimareita tuolta Suomipopin pisteeltä, ihan rauhassa kaikki kirkeävät. Antti, minkälainen kesä sulla on ollut? Sulla on keikkaa varmaan aika paljon, mutta mikä on, mitä sä teet silloin, kun sulla ei ole keikkaa? Minkälaista aktiviteettia kesällä? No, kyllä nyt koira on tietenkin vienyt paljon mun aikaa, mulla on vuoden verran nyt koira ja me tykkään liikkua luonnossa, me tykkään tehdä ihan tavallisia arkisia asioita, katsoa elokuvia kavereiden kanssa, tehdä ruokaa. Yleensä se vapaa-aika on sellaista, että me koitan olla mahdollisimman paljon miettimättä töitä ja tehdä just jotenkin niin erilaisia juttuja, mitkä ei liity siihen musiikkiin. Sä kerroit, että 10-vuotisjuhlavuosi tästä käynnistyy ja Kuopiossakin tulet esiintyy. Miten sä koet, että sä oot itse ihmisenä muuttunut 10 vuodessa? No miten mä oon muuttunut? No kyllä varmaan ehkä jonkunlaista sellaista iän mukana tuomaa varmuutta asioihin ehkä on tullut. Toisaalta musta on tullut myös ehkä vähän enemmän semmoinen stressaaja ihminen. Ei pysty enää ottaa asioita ihan silleen niin lunkisti, mitä on joskus 20-vuotiaana ottanut. Mutta jotenkin myös semmoinen uskontaisin väittää, että nöyryys ja kiitollisuus tätä kaikkea kohtaan, mitä saa elämässä tehdä ja tämä työ ja unelma, mitä saa todeksi näiden ihmisten kanssa tehdä, niin jotenkin on ymmärtänyt näiden vuosien jälkeen sen, että mitään ei pysty pitämään itsestäänselvyytenä, eikä pidäkään pitää itsestäänselvyytenä, vaan näistä kaikista.